Tervetuloa mukaan 20 minuutin kestoiseen vähän kaikkea jumppaan, missä me harjoittelemme tänään tasapainoa, liikkuvuutta ja hieman lihaskuntoa. Tänään me harjoitellaan seisten ja istuen, joten tarvitset mukaan taas myös sen selkänojallisen hyvän tuolin, mutta mitä muita harjoitusvälineitä tätä harjoitusta varten et tarvitse. Jos tasapainon puolesta sinulla on ollut haasteita, niin voit ottaa tukea siitä tuolin selkänojasta tai harjoittele sitten jonkun semmoisen tukevamman huonekalun vieressä, että voit sitten tarvittaessa ottaa kädellä tukea. Minun nimi on Neppi ja olen fysioterapeutti ja ohjaan tämän harjoituksen sinulle. Aloitellaan seisten tästä alkuverryttelyn kanssa. Voit ottaa tarvittaessa sen tuolin siihen lähistölle. Ota semmoinen tukeva haara-asento sieltä, ojenna selkää suoraksi. Tehdään muutamat painonsiirrot puolelta toiselle ensin. Tämän päivän harjoituksessa me todellakin tehdään ensin muutamia tasapainoliikkeitä, sitten vähän lihaskuntoa ja sitten jumpan loppupuoli tehdään istuen sitten liikkuvuusharjoituksia. Hieman sinne selälle, lonkille ja niskahartiaseudulle sitten haetaan liikettä ja liikkuvuutta niissä istuen tehtävissä harjoituksissa. Hyvä. Pysäytä liike, tuo jalat sinne vierekkäin ja lähde marssimaan. Ota kädet vaan siitä saman tien vähän mukaan, heiluttelet eteen ja taakse. Koitetaan pitää se hyvä ryhdikäs asento, selkä suorana, hartiat rentoina. Noin. Sitten vähän hidastetaan tahtia ja nosta polvea hieman korkeammalle. Siihen saakka, mihin saat sen nostettua ja samalla tietysti sen tasapainon säilytettyä. Eli hieman sieltä haastetaan sitä tasapainoa, nostetaan polvea, tulee se yhden jalan seisontavaihe vähän pidemmäksi. Hyvä, vielä muutama kerta näin. Noin, jalat sitten takaisin vierekkäin ja sitten otetaan askel sivulle päin. Jos todellakin tarvii ottaa tukea, niin voi olla vaikka siinä tuolin selkänojan takana ja koittaa ottaa niin pitkän askeleen sivuttaissuunnassa, kun tulee hyvällä rytmillä. Eli nyt koitetaan vähän pidentää sitä sivuaskelta. Lonkasta sieltä sivulle päin. Hyvä. Noin, ja sitten taas pysähdytään paikalle. Jatka pienellä marssilla ja pyörittele hartioita sieltä taaksepäin. Ja sitten takaa eteenpäin pyöritykset. Noin. Voit tuoda kädet sinne lantioille tai jättää roikkumaan sivulle ja sitten tehdään askel eteenpäin. Nyt hidastetaan tahtia. Pieni hidas hissimäinen liike tavallaan, että otat sen askeleen eteenpäin ja vähän sitä polvea tuodaan sinne eteenpäin ja sieltä ponnistus. Matala vai korkea, kumpaan suuntaan sen sanoo, niin askelkyykkyliike periaatteessa, mutta haetaan sitä painonsiirtoa, polven hallintaa sieltä. Meet siihen saakka, mikä tuntuu polvessa hyvältä ja sieltä ponnistetaan takaisin. Muutamat kerrat tätä liikettä. Hyvä. Pysäytä jalat hetkeksi aikaa sinne paikalle. Jos haluat, niin voi ottaa tuolin siihen lähistölle, mutta tehdään sama liike ja jäädään hetkeksi aikaa sinne alas. Eli askel eteenpäin. Nyt ei mennä mitenkään niin, että se taimajalan polvi menisi sinne lattiaan saakka, mutta tuodaan polvea vähän enemmän koukkuun sinne eteen. Ja siinä haetaan tasapainoinen asento. Taimajalan kantapää on siellä vähän ilmassa. Ja siinä ojenna selkää suoraksi, samalla venytetään vähän lonkasta ja haetaan sitä tasapainoa. Jos tämä asento tuntuu hyvältä, niin tee pientä vartalon kiertoliikettä siellä. Mutta jos tuntuu, että se on jo siinä kohtaa pysyminen on riittävän haastavaa, niin jää sitten paikalleen. Mutta pieni kierto lisäksi. Pysytään tässä vähän aikaa, ehkä alat tuntea siellä reisissä, että nyt tässä etumaisessa jalassa, että alkaa lihakset vähän tärisyttämään. Hyvä, pysäytä liike
ja tuut takaisin sinne toinen jalka toisen viereen. Tehdään sama juttu toiselle puolelle. Samalla siinä vähän sitä reiden lihasvoimaa täytyy käyttää, eli askel eteenpäin, vähän sitä polvea koukistat, polvi tulee sinne varpaiden kanssa samassa suunnassa eteenpäin. Haet sieltä sitä asentoa, jos tarvii alkuun pitää vähän tukea, niin pidät siihen saakka, että saat se asennon hyväksi ja sit voi päästää sieltä käsiä rennoksi. Ojennat, selkä pysyy suorana, hartiat rentoina. Ja taas joko pysyt tässä asennossa ja koitat keventää vaikka sitä tukea sieltä vähän, tai sitten lisätään sinne se kiertoliike. Tässä kiertoliikkeen aikana todellakin jalat pysyy samassa asennossa, eli jalat ei lähde mukana täällä kiertoon, vaan lantio pysyisi samassa linjassa suunnilleen ja sieltä vartalosta haet sitä kiertoliikettä. Hyvä. Vielä kerran. Noin, hyvä. Ja sitten takaisin ylös. Vähän nostellaan sieltä jalkoja ylöspäin. Seuraavassa liikkeessä kanssa hieman sitä tasapainoa ja lihasvoimaa harjoitellaan. Tehdään sivuttaissuunnassa askellusta. Ja nyt te päästetään tulla ensin hieman polvia koukkuun. Jalat voi olla ihan yhdessä tai vähän vaan kapeammalla tukipinnalla. Polvet vähän se koukkuu ja sitten me kosketetaan päkiällä sinne sivulle päin. Voit tehdä matalan kosketuksen tai sitten niin, että nostat sieltä polvea vähän ylöspäin. Ihan kun lähtisit astumaan jonkun tukin, nyt tuli joku metsä mieleen, niin tukin yli. Mutta paino pysyy sillä jalalla, joka on paikallaan. Eli me harjoitetaan sen jalan reittä ja lantion seudun pakaralihaksia täältä näin. Toki sen liikkuvan jalan lihakset siellä töitäkin tekee, mutta nyt tulee tämmöinen staattinen pito tänne reiden lihaksille. Se polvi on siellä vähän koukussa, kuulostelet miltä lihaksissa tuntuu. Hyvä. Ja sitten seis, ojentaudu suoraksi. Muutamat potkaisut eteenpäin. Tehdään sitten toiselle jalalle sama liike. Ja nyt jos tiedät vaikka, että siellä on polvissa jaloissa puolieroa, että ei siedä olla yhden jalan varassa niin paljon, niin voit vähän tukeutua siihen tuoliin enemmän, ottaa sen vaikka siihen eteen. Mutta sitten taas jalat vierekkäin, päästät sieltä ensin vähän se polvia koukkuun, siellä reiden lihakset tekee töitä ja sitten kosketus sinne sivulle. Joko taas se ihan tässä matalalla teet pienen liikkeen, se voi olla ihan tämmönen pieni sivulle vienti, tai sitten sen noston kanssa. Niin kuin aina liikkeestä koitat löytää se oma tasapaino ja liikkuvuus ja lihaskunnon tasoon sopivan liikkeen, sopivan haastavalta tuntuvan liikkeen. Ja tässä just se polven, tukijalan, polven hallinta, reiden lihakset siellä. Tuntuu, että tekee töitä. Hyvä. Matalana tai korkeampana nostot. Noin. Viimeinen kerta. Hyvä. Ja sitten taas jalat sinne vierekkäin. Kevyt potkaisu sinne eteen. Hengittelet syvään sisään ja puhaltelet ulos. Hyvä. Sitten me tehdään vielä viimeisenä tasapaino lihaskuntaliikkeenä tässä pientä maastavetoliikkeen versiota. Eli mä näytän nyt vähän sivuttaissuunnasta. Mä ajattelin, että tämä on semmonen laatikoiden uuniinlaittoliike. Eli tuodaan polvet koukkuun, kädet voi olla siinä vierekkäin. Ja ajatuksena, että ojennetaan käsiä sinne eteenpäin, pehva menee tonne taaksepäin ja sitten sieltä ojennus. Eli samalla lantio taaksepäin, kädet ojentuu eteen. Takareisissä tuntuu pieni venytys siinä kohtaa, kun se lantio menee sinne taakse. Ja sitten tämä on se työvaihe. Sieltä ojentaudutaan suoraksi, työnnetään lantio sinne eteen, jännität vähän pakaroita. Hyvä. Jatketaan liikettä. Eli kädet ojentuu, menee eteenpäin ja taakse. Hyvä.
rauhallinen liike ja haetaan just sitä lantiosaranaliikettä, eli sieltä lantiosta liike tulee, polvet pysyy kohtalaisesti samalla tavalla koukussa koko ajan. Selkä pysyy kanssa suht koht suorana tässä. Hyvä. Ja vielä kerran sieltä. Noin. Sitten ojennat selkää suoraksi, vähän ravisutellaan jalkoja, nostelet polvea sieltä ylös. Tehdään muutamat jalannostot sivulle. Nyt ilman tukea koitat tehdä, jos luonnistuu. Sieltä sivulle nostoa vuorotahtiin. Hyvä. Ja sitten jalkaa vähän sinne taaksepäin. Vuorotellen taakse. Voi ottaa tuen seinästä tai tuolin reunasta, jos tarvii, mutta koitat siinä vähän ilman tukea jalkoja nostella. Tässä oli meidän alkulämmittelyä, alkuverryttelyä, kun tasapaino- ja lihaskuntoliikkeet, eli siis tämä oli meidän seisten tehtävien liikkeiden osio kokonaisuudessaan. Sitten siirrytään istumaan, siihen otetaan tuolin etureunalle, jatketaan sieltä muutamat liikkeet jalkojen kanssa vielä ja sitten siirrytään sinne selän ja niskahartiaseudun puolelle. Istu tuolin etureunalla, ojenna selkää suoraksi. Toinen jalka menee suoraksi ja käsillä sieltä kahmaset sivukautta, eli kumarrutaan vähän sinne eteenpäin. Haetaan takareidelle, pohkeelle, pieni venytys siinä kumarruksen aikana. Tee ihan rauhallisessa tahdissa, voit tehdä omaan tahtiin liikettä. Sieltä venytys ja ojennus. Vielä kerran kummallakin puolella. Noin, ja seuraavan liikkeen jälkeen pysähdyt sinne ylös. Ojennat selkää suoraksi. Sitten nostetaan polvea ylöspäin vähän se sinne toisen päälle, eli pakaraseudun venytystä. Nostetaan jalkaa toisen päälle. Jos ei nouse ylös, jätä jalka vaikka vaan ristiin siellä toisen päällä. Että haetaan sitä lähennystä ja nostetaan tänne ylös. Ja siinä sen verran vedät sitä polvea kohti rintaa tai kohti vastakkaista olkapäätä, mikä tuntuu hyvältä. Tässä kohtaa taas muistutan, että jos on niitä vielä huomioitavia rajoituksia vaikka lonkkaleikkauksen jäljiltä, niin toimin niiden mukaan tietysti. Että vaikka minä sanon yhtä, niin jos olet saanut omalta lääkäriltä ja fysioterapeutilta ohjeet, että mitä liikesuuntia pitää vielä varoa, niin tietysti niiden mukaan jokainen toimii ensisijaisesti. Mutta sieltä ojenna vielä vähän selkää suoremmaksi, ristiselkää työnnät suoremmaksi, ryhdistät rintaa ja sieltä pieni pito, hengittelet rauhallisesti ja sitten kierretään vartaloa siihen suuntaan, mikä jalka on siinä lähellä rintaa. Pieni kääntö sinne suuntaan vielä. Koita pitää ne hartiat rentoina. Noin, hyvä. Ja sitten kierto takaisin siihen keskelle. Jalat tulee sinne vierekkäin. Ja sitten nostetaan toinen jalka siihen päälle. Ja sieltä haet ensin sen selän suorennuksen. Katsot, että mihin kohtaan se polvi nousee. Vedät sitä sinne halaukseen. Ja sitten ojennat sitä selkää suoremmaksi. Muutamat hengitykset siinä kohtaa. Hyvä. Ja sitten se pieni kierto vielä siihen suuntaan, mikä jalka on siinä ylimmäisenä. Noin. Sitten palaat takaisin ja päästä jalat sinne paikalle. Vähän ravisuttelet, taputtelet sieltä jalkoja. Seuraavaksi jatketaan sitten muutamien selän rullauksien kanssa. Tuo jalat vähän sinne auki, ojennat selkää
suoraksi, molemmat kädet sinne toiselle jalalle ja sieltä rullaat alaspäin siihen saakka, mikä tuntuu sopivalta. Voit mennä ihan kaksin kerroin tai sitten jäät vaikka siihen kohtaan, että ne kädet on siinä säären korkeudella. Tässä kohtaa, mihin ikinä saakka meetkin, niin ajatuksissa koita sitä vastakkaisen puolen lantiota, pakaraa pitää siellä tuolissa kiinni. Eli kun me kurotetaan tänne alaspäin, niin tavallisesti se vastakkaisen puolen kankku nousee sieltä vähän ylöspäin, niin koitat sieltä tietoisesti painaa pitää sen tuolissa kiinni, niin sillä tavalla me saataisiin sinne alaselän puolelle se venytys tuntumaan hieman paremmin, kun se ei lähde se lantio sieltä sen kurotuksen mukana. Hyvä. Ja sieltä rauhallisesti takaisin ylös ja sitten sama juttu toiselle puolelle. Siinä mielessä, kun keskityt sinne siihen, että pidät sen lantion siellä pakaran siellä tuolissa, niin se voikin olla, että ei kannata tai ei tarvi mennä ihan sinne alas saakka, jotta saa sen venytyksen tuntumaa siellä selässä, täällä alaselässä, ehkä vähän siellä justiinsa kyljen puolellakin. Pieni pito siellä. Hyvä. Ja sitten ojentaudu sieltä suoraksi. Ojenna selkää suoraksi ja siinä tehdään vartalon kierrot. Kädet on siellä jalkojen päällä ja sieltä rauhallisessa tahdissa kierrät vartaloa. Lisää liikkeeseen se niskaliike, että kurkkaat sinne tuolin taakse. Hyvä. Ja sitten pysähdytään paikalle. Päästetään kädet roikkumaan sinne sivuille. Pyörität hartioita taaksepäin. Hyvä. Kädet roikkuu sivuilla. Sieltä rutistat lapaluita yhteen. Olkapäät tulee taakse. Ja sitten takaisin siihen viereen. Rutistus. Ja viereen tai kädet palaa siihen alkupisteeseen. Ajatukset sinne lapaluiden väliin. Siellä lihakset tekee töitä. Hyvä. Vielä kerran. Rutistus. Hyvä. Ja sitten päästetään kädet rennoksi. Heilauta käsiä sinne eteen ja taaksepäin. Ensin yhtä aikaa. Ja sitten vuorotahtiin heilautus. Hyvä. Pysäytä kädet sinne paikalleen. Seuraavaksi sinne vähän hartiaseutuun. Haetaan pääliikkeitä. Ensin käännetään päätä puolelta toiselle. Nyt te hartiat pysyy ihan paikallaan. Ja liike tulee sieltä niskasta. Hyvä. Pysäytä katse suoraan sinne eteenpäin ja sitten tuot korvaa kohti hartiaa. Pieni pysähdyspito tässä. Ja sitten nosta taas katseen suoraan sinne ylös. Ja toinen puoli, eli katse on suoraan sinne eteenpäin. Koitat saada sieltä niskasta sen sivutaivutuksen tehtyä. Hyvä. Ja sitten nosta taas katseen takaisin ylös. Seuraavaksi tehdään pieni pään pyöräytys tässä etupuolella. Eli me tuodaan ensin sitä korvaa kohti hartiaa, sitten sieltä alaspäin leukaa kohti rintaa ja päädytään toiselle puolelle. Tästä palataan etukautta takaisin, eli ei viedä niskaa sinne taaksepäin, vaan sieltä pyöräytys toiselle puolelle. Jos tämä liike tuntuu siellä niskassa epämukavalta, niin jatka pään kääntöjen kanssa siellä ylhäällä. Niin kuin mikään liike meidän jumpissa, niin ei saisi sitä kipua lisätä tai aiheuttaa niitä vähän
Välttämättä se aina jossain liikkeessä se ei ole justiinsa se kipu, vaan tulee vähän semmoinen epämukava tunne. Mä en osaa sitä mutta jos tunnistat, että mistä puhun, niin tiedät, että se on just vähän semmoinen, että tuntuu, että tämä liike nyt ei ihan sovi minun nivelille tai lihaksille, mutta voi kokeilla aina sitä liikettä vähän semmoisena pienempänä. Tai sitten justiinsa hyvin voi jättää aina tekemättä myös. Hyvä. Pysäytä liike sinne keskelle niin, että katsot lattiaan sinne omiin varpaisiin. Leuka on siellä kiinni rinnassa. Pieni pito, pysähys siellä. Hengitä syvää sisään. Ja puhaltelet ulos. Uudelleen syvä sisäänhengitys. Ja puhallus ulos. Hyvä. Ja sieltä nostat katseen takaisin ylös. Vähän pyöritetään hartioita taaksepäin. Näin. Siitä tuli valmista sitten meidän 20 minuutin vähän kaikkea jumpasta. Tuli siellä tasapainoa, lihaskuntoa ja vähän liikkuvuutta harjoiteltua. Tässä samalla kiittelen kuluneesta vuodesta ja toivottelen hyvää joulun aikaa, koska tässä kyseessä oli tämä vuoden viimeinen livejumppa. Kiitos kun olet ollut mukana jumpissa ja jatketaan yhdessä liikkumista sitten ensi vuoden puolella. Moikka!